Tervetuloa Atta Hilska tänne Kettupaiteen haastattelunurkkaukseen. Kiitos. Tässä on ollut takana tiukka viikko, viime viikolla 2 ottelua, nyt sitten pelien puolesta hieman rennompaa. Minkälainen toi viime viikko oli noin niin pelaajan silmin? No, tulosten valossa ihan kohtalainen, että 4 pinnaa 2 pelistä, mutta 6 olisi pitänyt ottaa, että se Eiffi-tasuri jäi vähän harminta. Siitä olisi pitänyt ottaa 3 pinnaa, mutta sitten toisaalta se Kemin peli kotona oli meiltä hyvä ehjä esitys. Ja tappiottomia otteluja, ne putki taas kasvoi, eikä ole vielä hävitty kotona. Siitä jäi ihan hyvä maku. Niin, tässä nyt kausi pikkuhiljaa puolessa ja edelleenkin vain yksi tappio aivan alkukaudesta Mikkelissä. Mistä moinen mahtaa johtua? No, me ollaan pelattu hyvin. Se on varmaan se suurin syy, mutta tietenkin vielä on siinä parannettava, että liiga on tasapelejä. Tämä on tasainen sarja ja jos liigaa pelaa tasan, niin se kyllä auttamatta näkyy, että sit kärki karkaa. Siihen meillä on vielä oppimista, että saadaan noin tiukat pelit käännetty meidän eduksi. Niin, se on ihan kiinnostava tilasto, että tappioita ei ole tullut kuin yksi, mutta sitten on kuitenkin semmoisia, miten se nyt sanoisi, tasapelejä, mistä on vähän häviämmät mielessä. Joo, kyllä. Niitä on tullut vähän liikaa. Vähän pitäisi oppia sitä voittamista ja sellaista vähän tylyyttä, että sitten kun päästään johtoon, niin myös pidetään se johto. Että pelataan sitten vaikka vähän yksinkertaisemmin ja rumemmin, kun on saadaan se tulos. Mitä luulet, johtuuko se kenties joukkueen nuoruudesta vai pelaako sitten vaan nämä tietyt vastustajat sillä tavalla, että se on vaikeampi puristaa se voitto sieltä loppuhetkellä? No ehkä se on sitä joukkueen kokemattomuutta vielä, että vähän semmoinen oppimisprosessi menossa tässä vielä. Ehkä se näkyy, mutta siitä pitää vaan päästä eroon, että koko ajan siinä mennään eteenpäin. Nyt toi Kemi-peli oli hyvä osoitus siitä, että päästiin vielä lopussa tekemään se helpottava 3-1 maali. Niin ei Kemi päässyt tulla enää takaisin. Ei joo, sitä tavalla siitä pelistä. Joo, niin just näin. Sarja kärki kaatui tosiaan edellisessä ottelussa komeasti 3-1 täällä kotona ja se oli jo 3. kerta, kun sarja kärki kaatui. Joo. Kyllä niin kuin semmoista joukkuetta ei ilmeisesti sarjassa ole, mitä ei JK pystyisi kaatamaan. No ei joo, että kyllä ollaan huomattu, että kaikille pärjätään ja kaikki tässä on ihan voitettavissa. Sitten pitää kans voittaa ne, ettei saa just niitä vähän hävittyjä tasureita, ei saa tulla enää, jos halutaan tosissaan taistella nousta. Asetelmat on kuitenkin tällä hetkellä ihan hyvät. JK on sarjassa 4. ja 3 pistettä eroa kärkeen, yksi ottelu vähemmän pelattuna, niin varmaan kuitenkin sikäli ihan tyytyväinen voi olla. No joo, kyllä, että ollaan hyvissä asemissa ja toi kärki on tosi tasainen. Siinä ei ole yhtään varaa menettää pisteitä, mutta hyvissä asemissa ollaan loppukautta ajateltu. Matka jatkuu seuraavaksi Vaasaan. Maanantaina Vaasa IFK, jolla ei kauhean ruusunen kausi ole tähän asti. Ja siellä selkeä 0-4 voitto edelliseltä Vaasan vierailulta. Tein avausmaali siinä pelissä. Mitä luulet, onko nyt samanlainen ottelu odotettavissa? No, en usko, että silloin viimeksi aika helppokin voitto oli loppujen lopuksi. Nyt kun tuo sarja on vähän alkanut ottaa muotoa, niin Vaasakin tarvii pisteitä siellä peräpäässä, niin ei varmasti tule helppo ottelu. Ja niiden kotimatsin ja ne varmasti haluaa pitää tai pelata kotona silleen, että sieltä ei ole helppo hakea pisteitä. Ei me saada todellakaan luulla, että se olisi mitenkään läpihuuto juttu meille. Et meidän pitää pitää tuo sama taso, mikä Kemi-pelissä ja nostaa siitä vähän, niin eiköhän me sillä haeta pisteet sieltä. Kyllä näin varmasti, jos samanlainen peli tulee kuin Kemiä vastaan, se oli kuitenkin loistava ottelu. Kotiotteluita on nyt takana 7 meillä edessä. Kerro kansalaisille 3 syytä, miksi Harjulle kannattaa tulla katsomaan JK:ta. Tulkaa katsoa Jyväskylän omia poikia, voittavaa fudista ja komeita jätkiä.
Kiitos. Kiitos. Seuraava kotiottelu tosiaan 5.8. Silloin vastassa FC Jats, nyt pari vieraspeliä sitä ennen ja ei muuta kuin tappioittomien otteluiden putkelle jatkoen. Yes. Kiitos.